Tervepä kaikille. Ja pää pois. Niin kuin aina. Eikö se niin tässä niin tärkeää olla? Niin. Tehdään tälle kanavalle kans tuo kauppakassivideo, kun tuli tuo juhannus tulos. Niin juhannuskassin avaus. Katsotaan, mitä tätä pussista löytyy. Pussista löytyy. Sieltähän löytyy tämmönen katkenut patonki. Katkenut patonki, joo. Sitten meiltä löytyy, oho, se purkautuu. Herkullisia herkkusieniä. Koko pussillinen. Ja kuka nyt pelkkiä sieniä söisi, niin pistetään siihen vähän bonjour. Valkosipuli. Valkosipuli sisällä tuota juustoa. Ja käärästään ne tähän Amerikan pekoniin. Pitäis maistua. Ja sit meiltä täältä löytyy... Miksikä näitä nyt sanotaan? Kylkipaloja vai mitä ne on? Ripsiksi. Näitä kyllä reilusti yli kilo. Meillä on nälkä. Tai jää, ei jää nälkä. Sitten siinä on lohta kilon verran melkein ja ajattelin savustaa siihen. Savustaa kotikonsteen sen, joo. Sitten täältä löytyy vielä kananpoja, filepaloja vai mitä nää oli. Näitäkö on kilon rasia. Niitäkin saa grilliin heitellä. Sitten mä oon kuullut, että naisten tekee mieli juhannuksena patukkaa, niin mä ostin oikein tämmösen isomman satsin sitä, että saavat sit nauttia. Joo. Juomat on sit tuolla autossa, niitä ei kannata edes esitellä. Kaikki ne tietää mitä ne on juhannuksena. Tää hieno kassi, niin mä ajattelin esitellä. Tämmösen... Valittiin ne tämmösen juhannuskassi. Tää on tosi hieno juhannuskassiksi. Eikö? Kyllä tän kans kelpaa rannoille mennä. Jees. Ei tuu toista vastaan vissiin. En usko ainakaan. Mut tsemppi.